tää huoneen lämpötila on silleen niin kuumaa. Jäähdytetään noin mustat möntit, yttrium, barium, kupari, oksidit tällä typeellä. Alkaisikohan olla. Ei kiehu enää niin paljon, se luultavasti on jäähtynyt. Otetaan nää pois täältä alta. Niin, että se magneetti leijuu sitten päälle. Eli se, tämä magneettikenttä ei pääse tuonne suprajohteen sisälle. Ja tuohon suprajohteen pintaan syntyy sellaiset virrat, jotka muodostaa magneettikenttä, jotka kumoo tämän. Ja sitten alkaa leijua siinä. Ei oo mitään siimoja tai... Ja se leijuu siinä niin kauan, kun mä pidän noi palikat kylmänä. Tää oli tosiaan miinus 200, että miten käy, jos mä laitan sormen tänne. Kaikki varmaan nähnyt Terminator 2. Uskaltaako joku kokeilla? Annaks sä kokeilla? Kokeile. Jos uskalla. En mä välttämättä. Ei siinä käy mitään, jos sitä nopeasti kokeilee.